tervetuloa taas tänne Sipa Jätkepajalle ja nyt niin kuin näkyy, niin edellisen videon jälkeen Petrin on moottorikasan ollut loppuun asti. Siellä on öljypohjapumput, kaikki tämmöiset alakerta kokonaan kasassa siellä ja valmiina paikallaan nostettuna tänne autoon. Että se on tosiaan, ei näytetty kaikkien mäntien laittoa tai muuta sen edellisestä. Se on ihan peruskauraa, ei mitään ihmeellistä. Että siellä tosiaan pitäisi ruveta kantta nostellaan seuraavaksi paikalle ja kytkitös on muuta, että se on siinä vaiheessa. Mutta taas edellisessä videossa luvata näyttää sen Petrin tekemään pakosarjaa, kun se on tehnyt ihan kokonaan uusiksi sen, niin voitaisiin vaikka nyt eka vilkaista sitä pakosarjaa tässä vaiheessa. Mutta tämmönen pakosarja täältä tosiaan löytyi, että on Petri tehnyt ihan alusta loppuun itse. Ja oikeastaan parikin syytä, miksi tehtiin uusi pakosarja. Ensimmäiseksi se vanha pakosarjahan oli vaan single entry, eli siinä on vaan yksi aukko sisään tuolle turpolle ja se nyt sillä haitanut toimintaa, mutta sitten jos haluat ottaa tuosta twin scrollipesästä kaikki irti, niin silloinhan meidän pitää olla tänne jaettu pesä. Ja tässä on tosiaan ensimmäiset 3 tulee tälle puolelle ja toiset 3 tulee sitten tälle puolelle siihen, että sillä ne jaettu. Ja sitten toisekseen Petri metästi vähän parempia ääniä, eli käytännössä niin sitä varten nämä kaikki primäärit on koitettu hakea mahdollisimman samanmittaiseksi, että siksi se on vähän tämmönen hassun näköinen käärmeenpesä, että saataisiin nämä primäärit kaikki samanmittaiseksi. Ja niin, mä tiedän, onko nyt just samanmittaiset, mutta hyvin lähelle ainakin samanmittaiset, niin niillä saa enemmän sellainen kutoskone ääntä siihen vehkeeseen. Jotenkin se hirviä petisi oikeasti saadaan just samanmittaiset ja muuta, sanotaan, että se on parempi ja muuta. Että ihan jos totta puhutaan, niin tällä pakosarjalla ei juurikaan ole muuhun vaikutusta kuin siihen, että miten se ääntää se vehe. Se on niin suuri vaikutus, mihin nämä pakosarjamittautuksilla sun muuta turpovehkeessä saapi. Että toki sitten tämä, että onko se jaettu vai jakamaton, niin sillä on oikeasti merkitystä, mutta sitten tosiaan muuten miten tämä on tehty, vaikka jos tehdään semmonen tukkimallinen, ehkä iso pötkky vaan tästä näin ja yhteen kohtaa tämä laippa, niin toimii ihan samalla lailla kuin semmonen jakamaton, mikä me oli aikaisemminkin, missä on niin erikseen menneen kaikki. Että turpokoneessa ei oikeasti ole hirviästi merkitystä, ainoastaan sillä, että onko se jaettu vai ei, niin sillä on niin suurin merkitys niin oikeaan toimintaan. Mutta sitten tosiaan ääni on aika paljon vaikutusta, että jos semmonen tukkimallinen pakosarja, niin se ei oikein häytä kunnossa, se on ihan saatana putputtaa ja sun muuta. Mutta tosiaan se tasamittaisella primäärillä pitäisi saada semmonen oikein kunnon kutoskonnen kuuloneista pakosarjasta. Ja sitten täällä on sitten hukkaportin lähtö on täällä näin. Sen lähtee tältä puolelta omaa lähtö ja tältä puolelta omaa ja se tulee tosiaan jaettuna tänne hukkaportille asti. Ja se on tosiaan just sen takia, että pysyy oikeasti jaettuna nämä pulssit eikä ne sekoitu tämän kautta kesken. Saat nyt vähän tätä sekoittaa, mutta se on varmaan jo niin pientä, että ei sillä mitään merkitystä ole. Se tosiaan se sama hukkaportti, kun emme tätä pakopessää ruvettu tuhoamaan hukkaportin paikalla, niin siksi se hukkaportti on nyt täällä näin. Ja sitten sillä Petrillä on nyt screameri tästä ulos. Itse sitä screamerista tykkää yhtään, kun se pitää niin vitumosta meteliä, mutta eihän se Petri tuolla autolla päivittää. Ja sitten jos se rupeaa oikeasti ärsyttämään, niin se voi se hukkaportti kääntää tästä osoittaa tuonne suuntaan ja tästä vettää suora putki downpipe. Ei se ole mikään mahdoton homma pistää se screameri pois, jos tulee ongelmaksi. Mutta tämmönen hieno pakosarja. Ja täällä on Petrillä uudet pultit ja kupariset ja tiivistit, kaikki on viimeisen päälle ja se on oliko se Martelluksen taas Black Satini tähän päälle se pinnotekeraaminen pistetty ja sitten täällä on kaikki, Petri on pyöristänyt kaikki täältä näin ja laippa on vetty suoraksi ja muuta, että se pitäisi olla viimeisen päälle hyvä pakosarja, että vaikka se vanhakkaan niin ei se nyt huono ollut, mutta olihan sinne vähän nopeasti tehty sun muuta, mutta kyllä sekin pelasi halkeamatta sun muuta, että ei siinäkään mitään vikkaa ollut, mutta nyt on uusi vähän parempi vielä. Voi hyvä tavaa. Kato sieltä se kohilleen ensin. Ota muovin. Sieltä tarpeeksi on. Kato se. Joo. Hoista se pää ensin. Pitäisikö olla? Pikku joo. Voisi viekkä. Noniin. Onko paikalla? Kyllä se meni. Ei paista päivä ravosta, niin se on yleensä hyvää. Aika natti se on tämä paketti. No onpa tosi. Ois siinä 5 milliä pitää vielä karraa tuolla. Tunkkoon. Oisko ollut? Ois ne ollut. Pitääkö tehdä uusiksi? Ja kyllä näet, että siitä on se 1 5 milliä jo hakattu sisäänpäin sitä. Mistä hakattu? Niin. Tätä lommua. Niin hakattu, joo.
Onko? Joo. Käännäs tuolta suoraan. Mitäs sitä? Joo. Ja mitä? Se on Jukketta A. Eli? Auslangi. Jotenkin tuntuu, että mä en mene Espanjaan. Niin. Maksahti perille asti. Tuosta keskellä. Vittu ja karkaa. Päärältä puolen vittu. Niin, minäkin pian. Mä vaihan toiseen. Onko nyt ok? Joo, etteköhän te tiedä, miten homma jatkuu noiden nokkien kanssa. Ja niihin muutenkin tulee vielä muutosta, niin pultetaanpa turbo paikalleen. Pysyykö se 3? Eikä millään mahdu. Jos se pyörisi pikkusen matkaa alemmas, niin saattais mennä tämän vaan. Vähän se on pitkä. Sen Hyvä on. eikö onkaan? Saatana kun tekevät tämmöisen. Tämä ei tässä muutenkin Suoraan kuulerille tulee. suoraan, eli mä sitä teet putkia. Joo, hyvä. Joo, musta tunnusta, että tää saa lyhentää ihan vituusti tätä putkia. Joo, saa sitä jo. Ja hitsaamaan. Kun ei ollut, mä vittu olisi ottaa se 20 senttiä. Mä mittasin, että 25 olisi ollut. Niin. Mihin kohti? Vittu, pitäisikö se vettää ihan tuosta, että saa... Se olisi kiva, että se olisi lemmari tällä puolella, että sitä saa oikeesti. Niin kuin tässä on varaa tulla. Niin. Jos hyvä se lemmari on tässä, niin se on selkosti auki sitten siellä. Tätäkö sitä niin, että ehkä pitemmälle niin menisi tämä paremmin tämä. Mä oonko häirittää? Nyt on ainakin hyvää kohista tuosta. Jees, Petrille se alkaa olla melko hyvällä mallilla tämä pähe, eli se nyt tosiaan kansi on paikallaan ja nokat ajoitettiin ja vakausarja on paikallaan ja siellä on kaikki muukin paikallaan ja turbokin pistettiin paikalleen ja siinä on nyt uusi A-letkulla oleva öljynpallu tuolla ja sitten tässä on A4 kokoisella öljytulo uusi. Vähän ehkä rumaasti menee tästä ylhäältä, mutta ensin pitäisi ottaa konepeltin kiinni ja täällä on uudet ahtoletkut sun muuta. Niin tämä alkaa olla aika hyvällä mallilla, että pientä viimeistelyä enää, niin kohta kun terättää käyntiin tämä vehe, vaikka jouluaika vasta on, niin hyvällä mallilla on. Nonni, se on sitten taas luja tietää ties kuinka kauan myöhemmin edellisen videon jälkeen, vaan se on nyt kone pistetty aika lailla liian, sitä pitää oikeastaan purkaa vielä ja tehdä uusiksi sitä jonkun verran. Näette kohta minkä takia, mutta se on nyt tuolla konepeli alla piilossa, vaan niin kuin huomattiin, jotenkin muuta on täällä tapahtunut. Täällä on tämmösiä vahvikepeltejä ja ikkunat on kadonnut autosta ja näkyy tämmöisiä ylimääräisiä putkia tuolla auton sisällä. Eli tuo Petri on noita turvakarja vässäämään tähän autoon, kun tosiaan oli jo 10 sekunnin auto viime kesänä, niin alkaa melko hurjaa tämmöisellä paperivahvuisella E30 korilla työnnellä semmosia aikoja, niin
Siinä nyt on ruvettu Petrin turvakaaria vässäämään. Tuo muistaakseni onko nuo Martteilyksiltä tilatut kaari tonne sisälle ja niitä se on Petri väkertänyt tuolla paikalleen pitemmän aikaa. Että siellä on nyt tehty tuommoiset paikat tuonne nurkkiin, mihin se kaarit tukkeutuu. No koitetaan tehdä noiden AKK-sääntöjen mukaan, oikeastaan niistä sääntöihin verrattuna nyt puuttuu ne ihme pultit, mikä siellä pitäisi olla. Ja tuolla on toinen nurkka tehtynä sieltä ja sitten tuossa on tuo nurkka ja sitten kaaret kiertää tuolta ylhäältä, jos tämä kamera laittaa tarkentaa. Tuolta ne tuolla menee, että se on niinku tuo itse pääkaarirakennelma on jo tehtynä tuosta aika hyvin valmiiksi, että me pitää sitä hitsellä loppuun ja sitten lisäällä muut putket niinku ainakin tuonne nämä sivuputket puuttuu tuosta noin ja sitten puuttuu tuosta ristikko tuolta takapenkkien takkaa ja sitten tuet tonne taaksepäin ja semmoset kyllä puuttuu, mutta tuo hankalin tähtäiminen eli tuo pääkaarisysteemi on jo tehtynä tuolla, että se on aika hyvällä mallilla siellä ja sitä jatketaan. Sitten semmonenkin homma on tehty, jos kurkataan tänne taakse. Oikeastaan käppä kattoo tuolla. Eli tuommoiset iskarit siinä alun perin oli ja ne onhan tommoset superlyhyet ja pikkuset iskarit, eli tuossahan kun tuo E30 on normaalisti se tämä iskarin alapään kiinnitys on siellä tukivarren alareunassa, mutta kun tuossa on nyt se E34 taka-akseli ja kynkät, niin se on se kiinnitys täällä yläpuolella ja me ei muuteta tätä yläkiinnitystä ollenkaan sitä E30 omasta. Niin tää iskari pitää olla tosi lyhyt ja nysää niiden E3 ja tukivarsien kanssa ja se ei ole ollut siinä mielessä hyvä, koska niin kuin ehkä tästä voitte päätellä, niin tämä joustomatka ei ole kovin paljon tämmöisessä lyhyessä iskarissa ja se on alkanut vähän niin tulla ongelmaksi tuossa, niin Petri hommasi tommosen T2. Niin itse asiassa muuten tässä on semmoinen, että tämä on nyt väärinpäin, että on tämmönen upside down mallinen iskari. Mulla ei oikeastaan mitään käsitystä, mistä tuo nyt oli alun perin peräisin, mutta tää on tämmönen, oliko tää peräti kahteen suuntaan säädettävä jopa iskari, en muista, mutta kumminkin tää on vähän häävimpi upside down mallinen ja tää on tosiaan suurin piirtein ehkä niin samoilla mitoilla ja muuta, mutta totta kai pitempi joustomatka on ja tää on siitä myöten paljon pitempi tämä iskari, niin se, että tuo auto ei nouse pilviin tämän takia, niin siinä on tehty vähän muutoksia tuohon autoon. Elikkä tuommoiset, siellä on tommoset putket, on nostettu, onkohan joku 15-20 senttiä ylemmäksi iskarin yläpäätä nostettu tuommoisen putkilla ja toisella puolella sama homma, eli tätä siellä toinen iskari täällä paikallaankin tuossa noin, niin tuolla on nostettu iskarin yläpäätä ylöspäin, niin saadaan kunnon liikerata tuommoisten coiloverin kanssa. Sitten näkyy tuonne vahvike leviin, niin siihen tulee tuommoinen putki tuohon välille ja nuoste sidotaan tuohon pääkaariin kiinni. Niin tämmöistä tälle Petri-autolla nyt on tapahtunut. Varmaan pitäisi melkein samanlainen kaariurakka ainakin tuohon meikäkin autoon tehdä, mutta ei nyt tälle talaa vielä kerkiä, niin Petri-auto on tämmönen tulossa. Ja tämä vaikka vähän nyt, en ole itse päässyt kuvaamaan, kun Petri on tätä täällä väsäinen, mutta otetaan nyt tällä kertaa pikkusen jotakin videota, kun hitsataan ja laitetaan kaartava. En sitten tarkemmin rupea kaariasioita käymään läpi, kun ne on nyt koetettu tehdä se AKK-sääntöjen mukaan, vaan se on vähän, että ihan sama miten nuo kaaret tekee, niin ne on jonkun mielestä väärin tehty. Vaikka teet just sääntökirjan mukaan, niin joku sanoo, että se sääntökirja on väärin ja se on vaaralliset kaaret sun muuta, niin en rupia näitä kaarien yksityiskohtia käymään läpi, kun ne on tosiaan ihan sama miten ne on tehty, niin ne on jonkun mielestä väärin tehty, niin jaksaa sitä hommaa. Niin katsotaanpa vähän miten hitsaillaan noita paikalleen ja todennäköisesti sitten se on jossakin vaiheessa valmiina vaan nuo kaaret tässä, että en tee sen tarkempaa dokumentaatiota. Lähinnä kun ei kerkiä olemaan täällä kuvaamassa tuota hommaa. Niin.
siinäpä se on nyt tuon Petri Aton konehuonekin ja tää on sitten viimeinen kerran Petri on tehnyt tuon uuden downpipein tuonne ja imusarja asettanut tässä tää painekotelo ja tässä on semmonen muutos, täällä on semmonen pikkuinen spacerilevy täällä imusarja ja kannen välissä, että se tuo ei lämpö niin siirtyisi tähän imusarjaan, kun tää on melko massiivinen alumiinimöltti ja tämä näyttää tosiaan hohkavaan nostava imulämpöjä, kun tämä menee niin kuumaksi tämä imukotelo tässä, niin sillä on semmonen pikkuinen välilevy tuolla, että se lämpö hohtaisi tuonne. Ja nokat me tosiaan pistettiin jo paikalle aikaisemmin, mutta niin kuin tosiaan näkyy, niin tuo imunokka on tuosta kavonnut ja siihen niin syy, että miksi tuosta otettiin tuo nokka pois. Ja se syy on tässä ja tässä on tuo M54P30 imunokka, mikä on tosiaan se 240 astetta normaalisti, mutta tää on nyt vielä käytetty tuolla, missä se nyt kävikään. Jossakin se nyt kävi. Olisikohan se ollut tämmöisen pörkkillä tai jossain kävi hiotottavana, niin tämä on nyt 256 astetta ja 10 milliä nostelkkia. Tää on tää on nyt hyvin pitkälle samalla spekseillä, mitä se edellinenkin NV-imunokka siinä oli, tai siis tuo vanoksettoma imunokka. Mutta tosiaan tää on nyt vanos, niin minusta tarkoituksena pistää tuo imunokon vanos tähän käyttöön. Ja sitten tosiaan tää on sen takia tuo M54 niin nokka, että me laitetaan ihan tällä tuplavanoksyyksiköllä se käyttöön. Mä tein nyt semmoisen, että ei oteta pakonokavanosta käyttöön pelkästään tuo imunokka, niin mä tulppasin tuo yhden reijän, siinä on kierteytetty tänne pitkälle ja kuin kierrelukitteella niin semmonen pultti väännetty tuohon ja leikattu poikki, että sinne tulppaa tämä öljynkanavan tänne pakovanokselle, niin ei käytetä pakovanosta ollenkaan, pelkästään imuvanosta. Ja ihan vaan sen takia, että saadaan suoraan se nopeampi PVM-säätö tälle imunokalle ja sitten on tällä tuplavanoksessa on vielä enemmän liikettäkin sille vanokselle käytössä, niin käytetään tätä tuplavanoksen vanoksyksikköä ja sitten vielä semmonenkin moni, että täällä on tämä nokkapukki, mikä tosiaan ei puuttunut, niin vähän sama juttu kuin tuossa vanoksellisessa M50, niin joutuu vähän näitä joitakin kohtia tätä pirraamaan, koska muuten tuo nokka ottaa tänne nokkapukkiin kiinni, kun se pyörii, niin tätä on nyt piirrailtu ja putsattu ja tämä nokka nyt mahtuu tässä pyörimään. Noin se nyt pyörii siinä ihan ongelmitta, niin tämmönen homma tähän on nyt tehty, mutta nyt pitäisi pultaa nämä hommat paikalleen ja saada tuo vanos jotenkin paikalleen tuohon vanoksettomaan koneeseen. Hei, mitä helvettiä. No, Ehehei. ei mahu sinne alas. Ottaako siihen termarikoteella? Ei, Vesiputki. Vitun vesiputki. Tiivisteyn vaan. Nämä tuplapanosyksiköt on aika tunnettuja siitä, että vanoksen tiivisteet kovettuu ja alkaa vuotamaan, niin vaihdetaan suosiolla uudet tiivisteet. Vanhat olikin kovettunut aivan pilalle, että hyvä oli tehdä nytten.
Meidän pitää muistaa, kun se bensan painekin pitää vielä säätää. Niin on, ja lähinnä vaan se, että kato, tuolla sen verran erilainen tuo, sanoppa nyt, tuo nokan triggeröinti, että se Niin sekin. se ei mene oikein. Onneksi sen mallin, että pystyy hyvin niitä asetuksilla laittamaan kohdalla. Teki tosi hämärä fiilis kiristää Vanoksen pulttia tässä sun moottorissa. Vaan joo, eiköhän se tämä video ole tässä. Nakattiin vielä venakoppa tuohon päälle, vaan ei sitä voinut vielä kiristellä, kun Vanoksen päästä puuttuu tulpat kokonaan. Eli jatkamme seuraavassa videossa.